Hyvä. Nyt Noin, nyt pitäisi olla. Joo. Ja mun lisäksi täällä on tänään paikalla Heikkisen Elina ja Sara Hemminki liikuntapalveluista, ja he esittäytyvät sitten varmastikin vielä itse tässä myöhemmin. Mutta mennään seuraaviin dioihin. Aloitetaan siitä, että yleisesti vähän, että kuka voi saada avustusta. Eli avustusta voidaan myöntää pääasiassa rekisteröille yleishyödyllisille yhdistykselle, säätiöille ja osuuskunnille. Tässä muutoksena, että enää ei ole osakeyhtiöt tässä listassa, jos joskus semmoinen on ollut, huomiona heti tähän alkuun. Sitten tiettyjä avustuksia, kuten esimerkiksi kaupunkilaisten omaehtoinen tuki tai apurahat ja stipendit, voidaan myöntää myös yksityishenkilöille, kuten varmasti osa teistä hakijoista jo tämän tietää. Aina sitten tämä avustettava toiminnan tulee kohdistua pääasiin keravalaisiin. Ja poikkeustapauksissa näitä avustuksia voidaan myöntää myös sellaisille ylikunnallisille yhdistyksille, joiden toiminnan luonne perustuu kuntarajat ylittävään yhteistyöhön. Mutta se ajatus on aina siinä, että se toiminta tapahtuu Keravalla ja kohdistuu keravalaisille. Ja sitten yleisesti, että toiminnasta tulee olla näyttöä vähintään 1 vuoden ajalta. Nyt näissä asioissa oli jo muutama semmoinen asia, mitkä poikkeaa esimerkiksi kulttuuripalvelujen avustusten kohdalla, kun liittyy Keravaan ja keravalaisiin, kun puhutaan taiteilijoiden työskentelyapurahasta esimerkiksi. Eli sehän on sitten taiteelliseen työskentelyyn esimerkiksi, joka ei liity, että se liittyy suoranaisesti välttämättä Keravalla tapahtuvaan toimintaan, mutta mä tarkennan niitä sitten myöhemmin. Sitten seuraavassa esittelen avustusten yleisiä määriä vuonna 2026. Eli yhteistyön palvelujen toimialalla myönnetään yhteensä HYTE-avustuksina kumppanuussopimusten kautta ja sotaveteraaneille 497 000 €. Elinvoimapalvelujen, joka on uusi tai viime vuonna ollut toiminnassa oleva uusi toimiala, niin on yhteensä 337 000. Tähän on tullut pieni nosto, eli kulttuuripalveluiden avustuksia nostettiin tänä vuoden osalle vähän, mutta tähän liittyy liikuntapalveluiden toiminta ja kohdeavustukset, kulttuuripalveluiden avustukset sekä kaupunkilaisten omaehtoisen toiminnan tuki. Ja sitten lasten ja nuorten palvelujen toimialalla on 287 000 €, joista myönnetään nuorisopalvelujen avustukset, taideoppilaisten tilatuki sekä toiminta-avustus lasten, nuorten ja perheiden ennaltaehkäisevään työhön. No sitten, nyt sitten tässä vaiheessa jo vielä muistan semmoista, että varmaan puhutaan tarkemmin vähän myöhemmin, mutta on tullut avustusperiaatteisiin muutoksia. Eli kun lähdetään avustusta tekemään tai hakemusta tekemään, niin oikeastaan se ensimmäinen asia, mikä on tärkeää käydä läpi, on ne meidän avustusperiaatteet. Mutta sen jälkeen, kun sitä avustushakemusta lähdetään tekemään, niin on tosi tärkeää pitää kirkkaana se, että mitä varten sitä niin kuin avustusta haetaan. Eli kirkastaa eka se itselle ja olla hyvin selkeä siitä, että se on helppo esittää ytimekkäästi, selkeästi ja niin kuin suht kompaktisti, että mitä tapahtuu, missä tapahtuu, milloin tapahtuu, miten se tapahtuma tai toiminta toteutetaan, miksi ja kuka sen toteuttaa myös. Eli tämmöiset peruskysymykset, että mitä ollaan tekemässä kenelle ja miten se tehdään. Ja siitä on tärkeää myös käydä läpi, että me välillä päivitetään, ja vaikka me ei päivitetäkään, niin on tärkeää niin kuin sille, että se hakulomake ei ole niin sanottu automaatio, vaan luetaan tarkasti, mitä siellä kysytään, ja pyritään vastaamaan niihin kysymyksiin mahdollisimman selkeästi. Eli oikolukekaa, miettikää, oletteko vastannut kaikkiin kysymykseen ja mahdollisimman selkeästi. Sitten semmoinen tosi tärkeä pointti on se, että kun siellä pyydetään aina niin kuin toiminnan ja rahoitussuunnitelmaa, niin niiden pitää vastata toisiaan. Eli pitää luoda realistinen taloussuunnitelma, jossa on sit esillä kaikki menot ja sit toisaalta kaikki oletetut tulot, myös se talkoon työn osuus ja niin kuin omien muiden mahdollisten resurssien realistinen arviointi ja arvio mukaan. Eli mitä tarvitaan, että se tapahtuma toteutuu, ja jos siihen ei saada tukia, niin miten se aiotaan toteuttaa, tai mikäli ei saada tarpeeksi tukia, miten sitä skaalataan, ja toisaalta mitkä on ne mahdolliset muut rahoittajatahot, mistä sitä rahoitusta voidaan hakea. Nyt sitten ainakin meidän osastolle joskus tulee hakemuksia, jossa kirjoitetaan sille rohkeasti, että emme ole hakeneet, emmekä hae muita rahoitusta. Tämä ei ole niin kuin rahoittajan eikä kaupungin näkökulmasta mitenkään ideaalitilanne, vaan me aina toivotaan siihen, että sitä rahoitusta tulee monikanavaisesti, että teillä on erilaisia oman toiminnan tuottoja tai mahdollista muuta tukea. Eli Suomessa on paljon säätiöitä ja erilaisia muita toimijoita, keltä rahoituksia voi hakea. Tietenkin toiminnan
koosta ja laajuudesta ja onko kyse kohteesta vai enemmän toiminta-avustuksesta, niin ne rahoitusten haut ja mahdollisuudet on erilaisia, mutta ainakin kulttuuripalvelujen rahoituksen tai kulttuuritoimintaan myönnetään niin kuin monelta eri taholta rahaa. Tietenkin siinä sitten kilpaillaan jopa kansallisesti niistä avustusrahoista, mutta se on niin kuin semmoinen niin sanotusti kannustus, että kannattaa hakea ja miettiä sitä realistista taloussuunnitelmaa. Eli kaupunki ei koskaan voi myöskään niin kuin silleen 100% tukea mitään hanketta tai hakua, niin se oma rahoitus on tärkeä sitäkin kautta. Sitten on tärkeää pyytää toista henkilöä vaikka lukemaan ja kommentoimaan sitä hakemusta, eli että tuleeko se idea selkeästi esille, voisiko sitä vielä jotenkin vähän niin kuin kehittää, tai onko joku asia, mikä ei ehkä avaudu, kun usein se semmoinen itselle tärkeä ja kiinnostava asia saattaa olla hyvinkin niin kuin selkeä itselle, mutta sitten sen kommunikointi ulospäin voi olla haastavaa, niin se auttaa myös meitä niin kuin sillä tavalla miettimään siinä niiden avustusperiaatteiden valossa myös sitä, että mitä tällä haetaan, miten se vastaa niihin kaupungin strategisiin asioihin, miten se vastaa niihin meidän avustusperiaatteiden kysymyksiin ja painotuksiin ja mahdollisiin muihin asioihin. Ja sitten on tosi tärkeää, että se hakemuspaperi hakemuksena on tosi tärkeä dokumentti, ja me arvioidaan sitä, ja me arvioidaan myös näitä hakemuksia hakijoita niin kuin siinä mielessä toisiin, että mitä enemmän te kerrotte ja selkeästi siitä, mitä ollaan tekemässä ja toteutussa, sen arvokkaampi se paperi on myös meille, että me pystytään arvioimaan kunnolla. Ja sitten jos toinen kertoo yhdellä sanalla ja toinen pidemmin ja me tiedetään paremmin, niin sitten joskus ne hakemukset tietenkin myös sitten kilpailee toistensa kanssa, joten on tosi tärkeää panostaa siihen hakuprosessiin. Sitten voidaan mennä eteenpäin. Nyt sitten avustukset 1.1.2026 alkaen on niin kuin päivityksiä tullut, eli avustusperiaatteita päivitettiin Keravan kaupunginhallituksessa joulukuun 15. päivä. Ne avustusperiaatteet löytyy päivitettynä nyt jo tuolta verkkosivuilta, ja ne päivitykset on niin kuin luonteeltaan tarkentavia, mutta on tosi tärkeää, että lukekaa ne avustusperiaatteet, katsokaa miten se mahdollisesti vaikuttaa teidän toimintaan ja minkälaisia tarkennuksia siellä ehkä pitää tehdä. Eli se on niin kuin tosi tärkeä avustusprosessin dokumentti, mikä teidän kannattaa niin kuin opiskella niin sanotusti omien eri avustuslajien kohdalta, että mitä olettekaan hakemassa. Ja nyt varmaan sitten vähän tarkemmin niistä muutoksista. Mä annan tässä kohtaa äänen Elinalle. Ole hyvä. Kiitos. Laitan tuosta vielä kamerankin päälle, niin näette tosiaan, mä oon Elina Heikkinen erityissuunnittelijana Keravan kaupungilla ja omassa työssäni käsittelen näitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen avustuksia ja sitten olen mukana myöskin tuossa kaupunkilaisten omaehtoisen tuen avustuksissa. Ja ollaan yhteistyössä kaikkien avustusta myöntävien tahojen kanssa, eli eri toimialojen kanssa katsottu näitä meidän avustusperiaatteita, ja sitten lisäksi meillä on ollut semmoinen sisäinen prosessi, jossa on tullut kehittämisehdotuksia, ja nämä muutokset on nyt sitten tulleet vuoden alusta voimaan. Pääosin semmoisia niin kuin tarkentavia, niin kuin Saara tuossa sanoikin, ettei semmoisia, että joku olisi niin kuin täysin muuttunut tai täysin eri tavalla, mutta aika paljon on tullut niin kuin lisää esimerkiksi odotuksia noiden liitteiden ja muiden osalta, niin on todella, niin kuin Saara sanoi, niin tosi tärkeää, kun haette niitä avustuksia, niin lukekaa huolellisesti, että mitä kaikkea pitää toimittaa ja mitä tulee huomioida, niin jotain muutoksia voi olla. Semmoinen käytännön asia, joka nyt ei sitten ehkä sillä tavalla hakijaan vaikuta, että se vaikuttaa siihen päätöksenteon prosessiin, mutta tiedoksi teillekin, että kun meillä on aikaisemmin ollut 60 000 euron raja näissä avustuksissa, että yli 60 000 euron avustukset on käsitelty lautakunnissa, niin tämä on nyt sitten hallituksessa muutettu joulukuussa niin, että se on laskettu 20 000 euroon, eli sitä pienemmät avustukset edelleen tehdään viranhaltijapäätöksinä ja isommat sitten käsitellään lautakunnissa. No tämmöinen tärkeä asia, että näitä PDF-hakemuslomakkeita ei oteta vastaan jatkossa enää sähköpostilla, eli jos haluatte PDF-nä hakemuksen tulosta, niin se on kyllä mahdollista, mutta se tulisi sitten toimittaa postitse tai paikan päälle Sampolan palvelukeskukseen. Tuossa lopussa on sitten vielä ne postiosoitteet. Mutta ensisijaisesti kyllä toivotaan niitä sähköisiä lomakkeita, ne arkistoituu sitten suoraan oikeaan paikkaan ja on sillä tavalla helppo käsitellä.
mutta että näitä ei nyt enää sähköpostilla jatkossa voi lähettää. Osassa on ollut aiemminkin näin, mutta tämä koskee nyt jatkossa kaikkia. Sitten avustusperiaatteessa on kirjattu, että kaikkien hakijoiden tulee toimittaa todistus pankkitilin haltijasta, mikäli sitä ei ole aiemmin toimitettu tai jos tilinumero muuttuu. Osin näitä ei ole aiemmin sillä tavalla kerätty, että voi olla, että tänä vuonna niitä sitten pyydetään, vaikka oli sitten aiempinakin vuosina hakeneet, että jos ei se ole selkeästi johonkin sitten kirjattu, että se todistus meillä on arkistoituna, niin saatamme sitten pyytää uudestaan. Ja sitten yhdistyksiltä edellytetään myöskin ote yhdistysrekisteristä ja yhdistyksen säännöt, mikäli näitä ei ole aiemmin toimitettu tai näihin tulee muutoksia. Ja tässä oli taustalla se, että sieltä sitten varmistetaan se nimenkirjoitusoikeus ja muut, niin ne tulee sitten näkyviin. Mutta tämäkin sitten, kun on kertaalleen tilattu ja toimitettu, niin laitetaan sitten meille kirjanpitoon, niin ei niitä joka vuosi tarvitse uudestaan toimittaa. Sitten käyttöselvityksen liitteeksi on tullut nyt jonkun verran muutoksia ja semmoisia tarkennuksia, eli kaupungilla halutaan nyt tarkemmin niin kuin seurata ja selvittää sitä avustusten vaikuttavuutta ja mihin niitä euroja käytetään. Ja tämänpä vuoksi meillä on nyt pikkusen muuttunut se, että minkälainen laskelma sieltä pyydetään sit käyttöselvityksen liitteeksi. Eli liitteeksi on toimitettava talousselvitys, joka sisältää viimeisimmän toimintakertomuksen, tilinpäätöksen ja tilintarkastuskertomuksen tai tilinpidon vuosilaskelman. Että nykyäänhän sitä kaksikertaista kirjanpitoa ei edellytetä, että jos on pieni yhdistys, niin tilinpidon vuosilaskelma riittää. Mutta nyt on tärkeää, että siis nimenomaan tämä Keravan kaupungin myöntämä avustus on osoitettavissa sieltä kirjanpidosta. Eli se käyttöselvityslomakkeella raportoidaan se avustuksen käyttö, mutta sitten myöskin tästä tilinpidon vuosilaskelmasta tai sieltä tilinpäätöksestä niin tulisi pystyä kirjanpidosta osoittamaan, että mihin on kohdentunut juuri tämä Keravan kaupungin avustus. Ja yhdistyksiltä ja rekisteröidyiltä yhteisöiltä vaaditaan, että tulojen ja menojen todennettavuus niin sitten perustuu tällaiseen liitteenä toimitettuun tuloslaskelmaan sekä pääkirjaan, eli siellä olisi semmoinen pääkirjan ote, josta pystytään sitten todentamaan se juuri tämä meidän myöntämän avustuksen käyttö. Tästä tein vielä tämmöisen vähän pikaohjeen tästä pääkirjasta, että osa näitä ei varmaan, meillä ei ole näitä aikaisemmin edellytetty, niin voi tulla sillä tavalla uutena, mutta tässä oli erilaisia vaihtoehtoja, eli jos teillä on joku kirjanpito-ohjelma siellä, niin sieltä pitäisi pystyä tulostamaan raporttina pääkirja tai tilikohtainen erittely ja sitten tallentamaan ja sen meille toimittamaan. Tai sitten jos se on tilitoimistolla, niin tämä pääkirjan ote sitten pitäisi pystyä sieltä toimittamaan pyydettäessä. Ja mitä tietoja tässä pääkirjassa tai tällaisessa kustannuspaikkakohtaisessa tuloslaskelmassa pitää olla, että siellä näkyy selkeästi tämä tili, mistä on niitä kuluja mennyt, tapahtuman päivämäärä, siinä on joku selite, että onko kyseessä ostolasku tai palkka tai muu, mikä summa on ja sitten kokonaissumma sitten vuoden ajalta. Ja hyvänä käytäntönä, että ne on sitten heti jo kirjattu siellä taloudenpidossa, niin että on se oma tili joko tälle avustuksen käytölle tai sitten mahdollisesti, jos on iso yhdistys, jolla on paljon erilaisia avustuksia ja kuluja, että siellä olisi oma kustannuspaikka mahdollisesti tälle. Ja sitten taas, että jos on pieni yhdistys, jolla on niin kuin vaikka esimerkiksi saa alle 1 000 euroa ja se kokonaisuudessaan menee johonkin tilakuluihin, vuokriin, niin sitten riittää, jos toimittaa tästä laskut, kuitit tai vastaavat, että ne sitten täsmää tähän pääkirjaan. Ja voi tätä taloudenpitoa tehdä myöskin Excel-seurantana, joka sitten täsmäytetään tähän pääkirjaan. Mutta näissä, että jos on niinku vaikeuksia nyt, kun aikaisemmin näitä ei ole pyydetty ja jos ei tästä ole kokemusta, niin ehdottomasti sitten, kun tulee sen aika, että näitä aletaan raportoimaan näitä kuluja, niin mielellään kyllä neuvotaan ja kannattaa olla yhteydessä, jos tulee kysymyksiä. Mutta siirrytään sitten näihin avustuslajikohtaisiin ohjeisiin ja annan puheenvuoron takaisin Saaralle. Kiitos. Kulttuuriavustukset, eli kulttuuri ja erityisesti nyt on kyseessä siis kulttuuri- ja taidetoiminta.
Ja siellä tavoitteena on yhteisöllisyyden ja paikallisen tapahtumatarjonnan lisääminen. Eli myönnetyillä tuilla pyritään näihin tavoitteisiin löytämään vastauksia niin sanotusti. Ja päämääränä on luoda toiminnallisia edellytyksiä kotiseutu- ja kulttuuritoiminnalle, taiteen harjoittamiselle ja harrastamiselle sekä laajentaa ja monipuolistaa paikallista kulttuuritoimintaa, tarjontaa. Ja meillä on 3 muotoisia avustuksia haettavissa, eli meillä on kulttuurin toiminta-avustukset, taiteilijoiden työskentelyapuraha ja kulttuurin kohdeavustus. Ja nämä kulttuurin toiminta-avustukset, ammattitaitoinen työskentelyraha ja ensimmäinen kulttuurin kohdeavustus on aina edellisen vuoden syksyllä. Eli nyt 2026 vuodelle ollut haku oli marraskuun 1.–30. päivä. Ja seuraava haku kohdeavustuksia on toukokuussa, eli meillä on tavallaan 2 hakua per vuosi. Ja kulttuurin toiminta-avustus edellyttää sitten niin kuin tämmöistä ympärivuotista toimintaa sekä muuta säännöllistä rahoitusta. Ja toiminta-avustus, nyt puhutaan semmoisesta ympärivuotisesta toiminnasta, mikä on niin kuin laajaa, ja esimerkiksi Keravalla on Keski-Uudenmaan teatteri, joka on toiminta-avustuksen piirissä, jolloin silloin niin kuin ympärivuotista ohjelmatoimintaa ja erilaista muuta säännöllistä toimintaa, ja he saa esimerkiksi valtion rahoitusta valtiolta, joka on tämmöinen muu säännön rahoitus. Eli toiminta-avustus ei ole niinkään niin kuin pienimuotoista toimintaa, johon ei tule sitten semmoista muuta isompaa rahoitusta, vaikka olisikin myös sitten niin kuin oma toiminnan tuki, mutta siihen toimitaan myös muita rahoitustahoja, kuten esimerkiksi valtio tai säätiö. Sitten ammattitaiteilijoiden työskentelyapuraha, niin voidaan myöntää taiteen harjoittajille ja työskentelyedellytysten turvaamiseen, parantamiseen, jatkokoulutukseen sekä taideammattiin liittyvien projektien toteuttamiseen. Ja tämä on myös kerran vuodessa. Ja tässä niin kuin aikaisemmin mainitsinkin, niin kun taiteilijat työskentelee kansallisesti ja kansainvälisesti, joskus vain paikallisesti, niin silloin se taiteelliseen työskentelyyn esimerkiksi myönnettävä apuraha, joka voi maksimissa olla 3 000, niin se tietenkin se toiminta voi myös tapahtua jossain muualla, koska sillä pyritään niin kuin tukemaan myös taiteilijan toimintaedellytysten turvaamista, niin se ei tarkoita, että se välttämättä tapahtuu Keravalla. Mutta tätä 3 000 € taiteilija-apurahaa voi hakea vain niin kuin joka toinen vuosi, eli samalle toimijalle ei myönnetä sitä joka vuosi tai samalle taiteilijalle. Ja sitten meillä on 2 kertaa vuodessa nämä kulttuurin kohdeavustukset, jotka voi olla esimerkiksi esityksen tai tapahtuman hankintaa, tai onko siellä 2 kertaa, tai esityksen, tapahtuman tai näyttelyn toteuttamista. Se voi olla tilaustyö, julkaisu tai ohjaustoimintaa. Esimerkiksi tämmöinen ohjaustoiminta voi olla niin kuin vaikka niin kuin vaikka harrastelijakuoron ammattijohtajan tukemiseen tai jotenkin muuhun tämmöiseen ohjaustoimintaan tai vaikka jonkun teatteriohjaajan palkkaamiseen tai mitä ikinä. Mutta tässä on erilaisia juttuja ja tai niin kuin kohdeavustuksessa on niin monta mallia, millä sitä voidaan tehdä ja niitä voi hakea yksittäiset, niitä voi hakea työryhmät, niitä voi hakea kollektiivit, niitä voi hakea yhdistykset. Eli jos näissä on sillä tavalla jollain niin kuin epäselvyyksiä ja muuta, niin meillä kannattaa olla yhteydessä meidän tiimissä Kalle Hakkolaan, ja hän mielellään niin kuin myös tukee ja sparrailee ja auttaa hakemusten niin kuin kehittämisessä tai siis tavallaan työstämisessä siinä, että miten tehdään hyvä hakemus myös. Ja kaikki avustukset on aina harkinnanvaraisia, ja tosiaan se hakemusten määrä on meilläkin aina välillä kasvussa sun muuta, niin kannattaa panostaa siihen omaan hakemukseen ja pyytää myös meiltä niin kuin tukea ja ohjausta ja neuvontaa, jos on tarvetta siihen. Ja tässä vielä kertauksena tosiaan noin ajoitukset, eli haku seuraavalle vuodelle toiminta, ensimmäinen kohdeavustus ja taiteilijan työskentelyapuraha on marraskuussa, ja sitten nyt seuraava apuraha, mikä meillä on kohdeavustus tälle vuodelle, niin on toukokuussa. Eli me pyritään aikaisella hakuajalla siihen, että hakijat pystyy myös suunnittelemaan sitä toimintaa, pyritään saamaan ne päätökset mahdollisimman pian tässä tammikuussa, ja myöskin se, että on sitten hakijoilla aikaa suunnitella sitä toimintaa ja sitä kautta myös ammattimaistaa sitä tekemistä ja tuottamista. Tässä taisi olla mun dia. Okei, tässä on vielä se muistutus tästä seuraavasta kohdeavustushausta, eli toukokuun 15. päivä mennessä, eli se on kuukauden hakuaika 14.5.–15.5. voi hakea kohdeavustuksia seuraavan kerran. Se on meidän vuoden viimeinen haku sitten, että jos ei nyt marraskuussa hakenut, niin
lämpimästi tervetuloa hakemaan erilaisin kulttuuri- ja taideprojekteja. Olkaa yhteydessä meihin, jos voimme olla avuksi. Kiitos. Kiitos. Joo, mennään sitten liikuntapalveluiden avustuksiin. Mä oon Sara Hemminki liikuntapalveluilta ja tässä ensin käyn läpi tämän toiminta-avustuksen. Sitä myönnetään toiminnan vaikuttavuuden, laajuuden ja laadun perusteella ja tässä on painopisteenä lasten ja nuorten liikunnan tukeminen. Ja tähän avustuksen määrään vaikuttaa sen yhdistyksen jäsenmäärä, sitten säännöllisten harjoituskertojen määrä, säännölliseen toimintaan osallistuvien määrä ja sitten jos on kyse ylikunnallisesta yhdistyksestä, niin myöskin keravalaisten jäsenten osuus. Matalan kynnyksen ja erityis- ja integraatioryhmien määrä, liikuntapaikka- ja liikuntatilakustannukset sekä sitten koulutettujen valmentajien ja ohjaajien määrä. Ja sitten nämä tiedot perustuu siis siihen edeltäneen vuoden toimintaan aina. Ja tässä hakuaika on tosiaan alkanut jo tuossa heti tammikuun alussa ja se päättyy 31. päivä maaliskuuta, jonka jälkeen sitten niitä hakemuksia lähdetään käsittelemään. Ja sitten vielä kohdeavustus. Nämä on myöskin harkinnanvaraisia. Näitä voidaan myöntää esimerkiksi seuratoiminnan kehittämiseen ja tapahtumiin, akuutteihin ja yllättäviin menoihin. Eli verrattuna tuohon toiminta-avustukseen, niin tätä kohdeavustusta myönnetään tavallaan niin kuin yksittäisiin tilanteisiin, ei niinkään siihen seuran yleiseen toimintaan. Ja tässä avustusta myönnettäessä kiinnitetään huomiota erityisesti avustuksen tarpeeseen. Tässä hakuaika on jatkuva, eli ympäri vuoden on se hakulomake auki ja niitä sitten käsitellään myöskin niin kuin ympäri vuoden sitä mukaan, kun niitä saapuu. Näistä ei varmaan ollut enempää. Joo, kiitos. Kiitos Sara. Sitten hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen toiminta-avustuksista. Eli HYTE-avustuksista usein puhutaan. Sitä myönnetään toimintaa, joka edistää keravalaisten hyvinvointia ja terveyttä ja ehkäisee hyvinvointia uhkaavia ongelmia. HYTE-avustukset on tosiaan aina toiminta-avustuksia, eli tämmöiseen säännölliseen pitkäjänteiseen toimintaan. Ja se yhdistyksen toiminta voi liittyä esimerkiksi tämmöiseen vapaaehtoiseen vertaistukeen tai virkistystoimintaan. Se voi sisältää soveltavan liikunnan avustuksia, erilaisia hyvinvointia tukevia ryhmätoimintoja, mutta oleellista tässä tosiaan, kun hyvinvointialue myöskin myöntää näitä hyvinvoinnin ja terveyden edistämisen toiminta-avustuksia, niin tämä, mitä me Keravalla voidaan myöntää, niin tulee sitten liittyä tähän kunnan palvelutuotantoon liittyvään toimintaan, esimerkiksi erilaisten kohtaamispaikkojen tai muiden yhteisöllisten toimintojen mahdollistamiseen. Et sit, jos se tapahtuu selkeästi siellä sote-ympäristössä, esimerkiksi sairaaloissa tai terveyskeskuksissa, niin sit se on enemmän sitä hyvinvointialueen tukemaa HYTE-toimintaa. Ja avustuksia kun myönnetään ja käsitellään ja tehdään niitä päätöksiä, niin silloin aina sitten huomioidaan se toiminnan laajuus ja laatu. Ja hakuaika meillä tosiaan muuttui nyt, oli ensimmäistä kertaa viime syksynä näin, että se on lokakuun aikana. Tässä on nämä tämän syksyn päivämäärät 1.10. alkaa ja viimeinen hakupäivä on 2.11., koska viimeinen päivä lokakuuta sattui sinne viikonlopulle, niin siinä haetaan sitten vuoden 2027 avustuksia. Ja vuoden 2025 avustuksen käyttö niin tulee sitten selvittää erillisellä käyttöselvityslomakkeella 15.5. mennessä ja se löytyy myöskin sieltä meidän verkkosivuilta se käyttöselvityslomake samaan tapaan kuin se hakulomake. Lisäksi kerron tästä kaupunkilaisten omaehtoisen toiminnan tukemisesta ja avustuksilla tuetaan tämmöistä kaupunkilaisten omaehtoista toimintaa, osallisuutta ja yhdenvertaista. Avustuksen tavoitteena on lisätä kaupunkilaisille toimintamahdollisuuksia ja edistää yhteisöllisyyttä. Ensisijaisesti tätä myönnetään kohdeavustuksena, mutta sitä on myös mahdollista hakea toiminta-avustuksena. Ja siis käytännössä niin kuin kohdeavustuksista esimerkiksi tämmöiset erilaiset asukkaiden tekemät kaupunkitapahtumat
tai muut vastaavat, niin hyvin soveltuisi tämmöisen piiriin. Ja se hakulomake on meillä auki ympäri vuoden, mutta tässä on nämä päivämäärät 15.1., 31.3., 31.5., 15.8. ja 15.10. Niin nämä on ne päivämäärät, jonka jälkeen sitten siihen mennessä tulleet avustukset käsitellään. Sitten meillä on nuorisopalveluista. Milla Maari täällä kertoo teille nuorisopalveluiden avustuksista. Ole hyvä. Kiitos. Joo, mä oon Miettisen Milla Maari nuorisopalveluilta, nuorisosihteeri ja työskentelen näiden meidän avustusten parissa myöskin. Nuorisopalveluiden kohdeavustuksia voidaan myöntää seuraaviin tarkoituksiin, eli toimitila-avustuksena, projektiavustuksena, koulutusavustuksena ja tapahtuma-avustuksena. Toimitila-avustusta myönnetään yhdistyksen omistaman tai vuokraaman toimitilan käytöstä aiheutuviin kustannuksiin. Projektiavustusta voi saada kertaluontoisesti esimerkiksi tapahtuman toteuttamiseen, erilaisten työmuotojen kokeiluun tai sitten nuorisotutkimuksen suorittamiseen. Ja koulutusavustusta on mahdollista saada omaan koulutustoimintaan tai sitten jonkun muun toimijan koulutukseen osallistumiseen. Ja tapahtuma-avustuksena on mahdollista saada koti- tai ulkomailla tapahtumaan retkitoimintaan, ystävyyskuntatoimintaan, eri jonkinlaisen kansainvälisen tapahtuman järjestämiseen tai sitten tässä lueteltuihin erilaisiin kansainvälisiin tapahtumien osallistumiseen. Ja nämä on nyt kanssa tällä hetkellä haettavissa. Hakuaika päättyy maaliskuun loppuun. Ja kohdeavustuksia myönnetään paikallisten nuorisoyhdistysten ja nuorten toimintaryhmien nuorisotoimintaan. Ja paikallinen nuorisoyhdistys on valtakunnallinen nuorisojärjestön paikallisyhdistys, jonka jäsenistä 2/3 on alle 29-vuotiaita, tai sitten rekisteröity tai rekisteröimätön nuorisoyhdistys, jonka jäsenistä myöskin 2/3 on oltava alle 29-vuotiaita. Rekisteröimättömältä nuorisoyhdistykseltä edellytetään, että sillä on säännöt ja sitten, että hallinto, toiminta ja talous on järjestetty, kuten rekisteröidyllä yhdistykselläkin, ja nimenkirjoittajat on oltava täysi-ikäisiä. Nuorten omat toimintaryhmät on nuorten itse suunnittelemaa ja toteuttamaa toimintaa. Tästä toiminnasta vastaava henkilön tulee olla täysi-ikäinen ja hankkeen toteuttajat ja kohderyhmät, niin siitä tulee sitten vähintään 2/3 olla myöskin alle 29-vuotiaita. Sitten meillä oli vielä nämä avustukset yksilöille, niin nyt kun olit Milla Maari siinä äänessä, niin haluatko ensin kertoa nämä nuorisopalveluiden? Joo. Nuorisopalvelut myöntää nuorten kansainvälistymistukea. Sitä myönnetään yksilöille kansainvälisiin harjoitus- ja kilpailumatkoihin, jotka mahdollistavat tavoitteellisesti harrastaville nuorille kansainvälisiä kokemuksia. Avustuksen myöntämiseen vaikuttaa sen toiminnan vaikuttavuus ja harrastamisen tavoitteellisuus ja menestys. Sillä tuella voidaan kattaa ainoastaan niitä osallistuvan nuoren matka- tai majoituskuluja. Ja tämä on siis jatkuvasti haettavissa oleva tuki. Ja myös harrastestipendejä on 2 kertaa vuodessa haettavissa 7-17-vuotiaiden keravalaisten nuorten harrastuksiin taloudellisten ja sosiaalisten ja terveydellisten syiden perusteella sitten. Ja tämä toteutetaan yhteistyössä Sinebrykoffin kanssa. Kiitos Milla Maari. Haluatko Sara vielä kertoa näistä urheilijan stipendeistä? Joo, eli liikuntapalvelut myöntää urheilijan stipendejä menestyneille urheilijoille, ja tässä on minimivaatimuksena SM-mitali tai sitten maajoukkue edustusurheilijalla, ja etusijalla aina marraskuussa. Nyt hävisi ääni sieltä.
Joo, Saralla vissiin vähän pätkii netti. Kuuluuko? Nyt kuuluu. Okei. Joo. Mistä kohtaa mahtoi pätkästä? Kerranko uudelleen? No toi SM-mitali ja maajoukkueedustus ehdittiin, mutta sen jälkeen sitten alkoi vähän pätkimään. Joo, eli tosiaan etusijalla tässä on nuoret alle 20-vuotiaat urheilijat ja sitten henkilöt, jotka ei ole aiemmin saanut tätä avustusta. Ja hakuaika tässä on aina marraskuussa, eli seuraava sitten tuolla ensi syksynä, 1.11. alkaen. Kiitos. Ja sitten vielä ihan muutama sana näistä käytännön hakemiseen liittyvistä asioista. Eli tosiaan tämä sähköinen lomake, joka meillä on näissä kaikissa avustuksissa käytössä, niin jonkun verran on tullut siitä palautetta, että se on hankala siitä, että sitä ei voi tallentaa välissä, kun sen aloittaa täyttämään. Ja tosiaan sitä on meiltä selvitetty ja se on sen järjestelmän tuottajan, niin kuin se on se järjestelmän ominaisuus, me emme voi siihen valitettavasti vaikuttaa, niin tämä on hyvä tiedostaa, että ennen kuin lähtee tekemään sitä hakemusta, että on sitten kaikki tiedot siinä valmiina, että sen pystyy tehdä kerralla loppuun, ja se voi esimerkiksi luonnostella johonkin omaan tekstitiedostoon, Microsoft Wordille tai muuhun, josta sitten voi kopioida ne tekstit sinne sähköiselle lomakkeelle ja huolehtii siitä, että on ne myöskin ne liitetiedostot siinä valmiina, koska ne tallennetaan sen hakemuksen liitteeksi. Ja sitten vielä ennen lähettämistä niin kannattaa tietysti lukea se kirjoittamansa hakemus ja varmistaa, että jokaiseen kohtaan on vastattu. Hyvä huomioida, että jos hakemus tulee myöhässä, niin sitä ei silloin voida käsitellä, eli on tärkeää, että nämä tulee sitten hakuajan puitteissa meille perille. Ja tässä tosiaan on tämä verkkosivu Asioi verkossa kautta avustukset, josta löytyy nämä meidän sähköiset hakulomakkeet, nämä kaikki avustusperiaatteet ja muita tärkeitä tietoja, niin kannattaa siihen tutustua. Ja tosiaan sähköisen hakulomakkeen pääsee tekemään suomi.fi-tunnuksella. Mutta vaikka ei oteta sähköpostilla niitä lomakkeita, niin edelleenkin sitten on mahdollista lähettää postitse tai paikan päälle. Ja tässä on tämä Keravan postiosoite PL 123, tai sitten voi Sampolan palvelukeskuksen asiointipisteelle sen aukioloaikoina toimittaa ihan paikan päällekin niitä hakemuksia. Mutta silloin sen tulee olla sitten molemmissa tapauksissa niin viimeisenä hakupäivänä kello 16 mennessä saapunut kaupungille sen hakemuksen, että sitä ei voi niin kuin lähettää sitten postitse enää viimeisenä päivänä. Ja tässäpä olikin meidän diasetti, niin mä laitan tästä nyt tuon jaon pois päältä ja keskeytetään se tallennus ja sitten voidaan ottaa kysymyksiä vastaan. Mulla on tässä vielä yksi kommentti, kun tuohon viimeiseen diaan tuli jossain kommentoida ennen kuin aloitetaan kysymyksiä. Joo. Eli erityisesti vielä meillä ei ehkä ihan kaikilla ole samanlaiset hakemuspohjat, mutta nyt mä annan esimerkin vaikka kulttuurin kautta, että kun te täytätte sitä hakemuslomakkeen, niin meillä kysytään esimerkiksi myös siinä, että ootko yhdistys, yksityishenkilö vai työryhmä tai miten se meneekään. Ja tämä ehkä liippaa vähän näitä tulevia kysymyksiä. Että sekin on yksi tosi tärkeä kohta, mitä kannattaa miettiä, että kuka hakee ja mitä hakee. Onko yhdistys aina paras hakija? Onko johonkin pop-up-toimintaa, varsinkin omatehtoiseen toimintaan, mikä on lähtenyt siitä, että jolla tuetaan mahdollisimman tämmöistä ruohonjuuritason, ehkä nopeata, pientä toimintaa. Toki siellä on osa, jota ollaan myönnetty myös toiminta-avustuksena, mutta lähinnä se, että mikä taho on se oikea formaatti, mikä hakee niin kuin mitäkin tukea ja mistä. Eli sitä on niin kuin hyvä miettiä. Eli siinä ne kaikki kysymykset, mikä on, niin kannattaa miettiä myös niin kuin silleen omasta näkökulmastaan, että miksi hakee työryhmänä, ja sitten jos hakee työryhmänä, niin miten se vaikuttaa yksityishenkilön tai ryöryhmänä, niin miten se vaikuttaa myös verotusnäkökulmasta. Eli kun myönnetään apurahaa, niin apurahaa voidaan käyttää työryhmässä, mutta sitten jos olet yksityishenkilö, niin se osoitetaan vain sulle, eli miten se vaikuttaa semmoisiinkin asioihin. Nämä kannattaa selvittää etukäteen. Ja sitten vielä painotetaan hakemuksen ajoissa lähettämistä, ja se, että hakemukset on tulee meille ajoissa ja on oikein täytettyä, niin se on se, millä me pystytään myöskin sitten niin kuin viranhaltijoina käsittelemään niitä hakemuksia, eli ne pitää olla meillä määräajassa. Ja kaikki tiedot pitää olla siellä niin kuin saatavilla. Ja sitten jos tulee jotain, että pyydetään täydennyksiä, niin sekin on tosi hyvä, että niitä sitten aina toimitetaan, niin me pystytään sitten käsittelemään ne hyvin. Tässä oli ehkä tämmöinen kommentit, mitkä minulla tuli vielä mieleen tuosta loppudiasta.
Kiitos Saara. Pysäytetäänkö sitten tallennus? Viedään tämä tallenne tosiaan sinne Keravan kaupungin YouTube-sivuille.